Hyvät naiset ja herrat, Marilyn Monroe! Mä ehdotan, että annetaan tytölle tilaisuus. Vuoden sopimus. Voi pojat, kuulitko Grace? Vuoden sopimus! Tukka pitää vaaleta, brunetteja aivan riittämiä. Hampaat pitää oikoa, nenä suoristaa, kulmakarvat nyppiä ja hiusoja pitää nostaa pysyvästi. Joe DiMaggio? Minä olen väsynyt, eivätkä asiat menneet niin kuin olisin halunnut. Tästä ei hyvää seuraa. Tästä seuraa häät, lapsia, perhe. Voi luoja! Sääret aivan mustelmilla. No nytpähän tiedetään, mihin ne eläkkeellä olevat baseball-pelaajat niitä mailojaan käyttävät. Onko sinulla tunne, että kukaan ei välitä sinusta? Se ole pelkkä tunne. Se on niin. Isi. Halo, isi. Minä täällä. Nyt on joulu ja minä voin todella huonosti. Isi, minä haluan kuolla. Marilyn.